Moro kaikki, meitä on Jarskimo ja tänään tässä jatkamme Ravensword Shadowlandsia. Editään täältä näin tosta noin. Ravensword Shadowlands. Ja mä haluan ilmoittaa, että pelaan kalsareiltia nyt, että ihan by the way, pelaan kalsareiltia, vaan ei oo mitään muuta päällä. Ei edes sukkia. Tää on oikeastaan sen takia, kun just kävin lenkillä, että tuli niin monen hiki, niin siksi. Ihan läbällä. Ihan läbällä ilman vaatteet. On mun sen tää kalsari, jota voi paukuttaa tällä. Ja joo. Tää jakso tulee olemaan se rindausjakso, jonka mä sanoinkin jo viimeksi, mutta rindaan tämän seuraavan jakson, että saa vähän leveleitä. Vähän niitä leveleitä. Koska leveleitä tarvii. Leveleitä tarvii, että selvii noista vitun vaikeista vastustajista, mitä tää tulee vastaan, ja niitä tulee ihan saatanasti, se voi sanoa. Nää on vielä aika helpoin, mutta näistä on hyvä expaa saada näistä koboldeista. Fucking kobold. Kuinka kauan tää jaksais rindaa näitä tappaa? En oo vielä päättänyt, kuinka kauan vedänkö tää jakso vai vedänkö ensi jakso. Katsotaan sitten, missä kuosissa tää mun tyyppi on. Missä kuosissa tää mun tyyppi on, että mä selviydyn noista pahoista vastustajista tulee vastaan tässä aikaa. Fuckers. Die you fucking nuts. Die you fucking nuts, huh? Come to me. Kobold ei kuole niin vitusti. Niin vitusti kuolee. Moneskaan jaksetaan tää 7 vai ihan sama. Ihan sama mikä jakso numero. Ei periaatteessa yhtään mitään väliä. Saatana paska. No niin, täältä on kaikki kuollut. Lähdetään pois täältä ja sitten uudestaan tänne. Tällaista tää rindaus on. Hakataan vihollisia, että saadaan leveleitä. Arvatkaa mikä oli mun ensimmäinen roolipeli, mitä pelasin. Mäpä kerron. Final Fantasy 8. Se on ihan vitun kova peli. Vaikka aika monen netissä on, niin aika moni haukkuu, että se on ihan paskapeli. Ei siinä olisi kunnon juonta. Se on mun mielestä ihan vitun. Kukkishan veti sitä Let's viime vuonna. Viime vuonna olisiko ollut. Taisi olla niin. Se oli kyllä. Katoin joka jakson. Ihan valehtelematta joka jakson katoin. Alusta loppuun. Ihan jokas. Se oli kyllä ihan vitun hyvä peli. Kukkis selitti siinä paskaa, niin se oli ihan jees. Miksi ikäs? Itsekin pitäis pelata varmaan se joskus, mä en varmaan kertaakaan läpi, jos pelaan Final Fantasy 8. Eikä siinä se on vitun kova peli. Vitun kova peli. Final Fantasy 5:nkin Pleikkari 1:llä. Se oli kans yksi ensimmäistä RPG:stä pelasin, mut se oli niin kovasti 8 jälkeen. 8 mä pelasin vielä kaverilla, kun se oli siinä. Olisiko ollut 3. levyllä siinä. Silloin. Eikö se oli... Pelasin ykköslevyltä 3. levylle asti. Mä olin niillä. Tai niinku me pelattiin silleen vuorotellen, että se pelasi, sit mä pelasin silleen. Silleen vuorotellen silleen nätisti. Se oli ihan jees.
Finaalifantasia. Viimeinen fantasia, viimeinen asia. No selvää. No selvää. Yo, you fucking kobold. Katon level up. Ui. Pitää vedä. Päivittyy aika turhaa. Maksimum helppi se on aika paljon. Vetää strength. Mikä talentti niitä vetää? Magnessi täynnä. Melemasi täynnä. Vedetään quickness. Se nopeus on hyvä juttu. Tietysti on yksi, ettei voi nokata alas niin helposti, niin senkin voisi ehkä vetää jossain vaiheessa täyteen. En tiedä, mikähän tässä on maksimileveli? En yhtään tiedä, onko 99 vai mikä vittu on vaan joku level cap jossain kohtaa niinku jossain nykypeleissä on sellainen paska level cap. Niinku jossain Falloutissa on. Fallout 3 oli 20 leveliä. Olisiko 20? Tässä on. Mut Blizzardille se sai vähän enemmän. Se oli kyllä niinku level cappi. Elder Scrolls en oo hirveesti pelannut. Morrowindi mun löytyy, Skyrimkin löytyy. Skyrimi oikein tykännyt mun tietokoneesta, ei oikein tahtonut pyöriä kunnolla. Vähän turha tehoton kone siihen. Vähän turha tehoton kone Skyrimiin. Muutenhan jees. Tai no, en oo kyllä pelannut, niin en tiedä. Pitäis olla ihan jees. Morrowindi mulla on sitä jonkun verran pelannut, mutta se on aina jäänyt keskeen. Oblivionia en oo koskaan testannut. Sit näitä mitä nyt Arena ja Daggerfall, niin ne nyt on vähän, mitä nyt onkaan niitä. En ois testannut, eikä niiden pelaamisessa oikein mitään tulis, kun on niin vanhoja, niin se joutuu enemmän käyttää järkeä. On aikamoinen sokki sit tällaiselle, mikä on, tai sellaisille, jotka on tottunut uusiin peleihin, niin aikamoinen sokki pelata sellaista ikivanhaa roolipeliä, niin nyt ne tajuu helvetin pölästäkään tyyliä. Paljon meillä on aikaa kulunut tässä? Eihän tässä paljon paskaakaan vielä mennyt. Eihän paljon paskaakaan aikaa mennyt. Ja se on ihan jees sille. Jesus Christ, Christus Jesus fucking Christ. Choice, haist, haista paska. Vaikka letkuani, imhe minun letkuani. Ei sun tarvii nauraa, oho. Painon touchpadia tässä, tai touchpadi, joo, joku tollainen keskeltä tollainen touchpadi, niistä painoin tosta keskeltä, niin sitten tuli tollanen tää kursori, wow, mitä voi käyttää niinku jos nettiä haluu selata tai silleen. Täällä uijalla voi nettiäkin käyttää ihan hyvin. Näppäimistö ei vaan, mutta ihan mikä vaan Bluetooth-näppäimistö toimii ihan 25/5. Ja vittu mä selitän, en tiedä. Aistan sitten penistäni. Kuoli saada. Mikähän miekka mulla? Onks mun broadswordi? Pitäisköhän käydä hakee toi? Pitäisköhän käydä hakee? Toi. Tommonen niinku longswordi. Mitähän mä toukan gemin saan pois? Mikä gemi se on?
mikä gemi se on. Et se oikein näe. Quick. Aina mitä taas quickia tarvitse saada. Enghange. Ei tot varmaan saa toista pois. Nyt mulla ei ollenkaan sitä miakkaa. Unne kuippisi. Aina veggabidikeggisi sen. Mä voisin kyllä hakea tolle. Vedetään semmonen longsword. Ihan sama mikä gemi. Kyllä mä sellaisen jostain saan lisää. Jostain noit gemei saa lisää. Mä oon tällainen miakkatyyppi, niin mä vedän miakoilla. En vedä mitään käteen tai mitään kirvestä. Mä en oo niin hyvä kirvestyyppi, koska mä en oo käyttänyt kirvestä tässä pelissä vielä kertaakaan. Riittääkö mulla rahat? No ei vitullakaan. Mut entäs mä myyn ton mun jotain tavaraa? Mitäs kamaa mulla on? Ei. Tuo voisi kyllä myyä. Yes. Sitten ostetaan Iron Longsword. Kai mä sen sain sen. Iron Longswordi. Noniin. Nyt on pitkä miakka. Pysykää mulle gemit tallessa. No ei vitullakaan varmaan. Eipä näköjään. Se meni niinku permanent siihen. Se oli permanent choice. Safe game. Ihan läbäl. Ihan läbäl sabeltaa game. No ei, onhan tossa syötis opettaa välipeli. Tiedä jos vaikka jumittuu koko paska tai jotain muuta tapahtuu. Sitä ei koskaan tiedä. Syytäkin vaikka kuoleekin kun tyyppi vittu räjähtää vittu, kivekset lentää ulos vittu. Tai jotain sellaista. Toivottavasti ei. Hope not. Hope not. Not hope. Hope, hope. Oh, hope, hope. Oh. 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 On tää vähän tehokkaampi kyllä. Vähän tehokkaampi miakka. Joo, ei tarvi hakkaa yhtään niin kauan näitä fucking koboldeja. Saakaan tässä pelissä ne Ravenswordin. Tai niissä ainakin pitää hommaa se Ravenswordi, mutta saakaan siellä tappaa jonkun. En tiedä, se nähdään sitten jossain vaiheessa ehkä. Tai nyt nähdään, kun mä pelaan niin pitkälle mä näen se. Totta kai. Ravensword. Niin kuin tän pelinkin nimi on ne Ravensword. Ja Shadowlands lisänimi. Tässä on vieläkin patterit kestää tässä ohjaimessa. Kyllä tässä kestää vitun kauan nää patterit, pakko sanoa. Ihan helvetin kauan kestää. Ollut kyllä aika kauan. Sen verran, että mä hankin tää uijan joskus. Milloin vittu mä hankinkaan? Joskus kesää varmaan. Siitä asti ollut nää patterit käytössä ja nää on ihan perus Duracellin patterit, mitä täällä on. Joo, nää tuli mukana nää Duracellin patterit ja vieläkin toimii. Ihan vitun cool. Ihan vitun cool. Pitäisikö vetää väliin vähän taikaa noita päitä? No ei paljon vaikuttanut toi taika noihin, kun ei noin mitään jääpaskaa. Sitä mä en tiedä minkä kita aina väliin vetää ton slowdownin kun vetää. Eikö tää vaan jaksa... Mikä nyt tässä olikaan? Tekra 3 vai mikä tää olikaan?
rossuna, niin eikö jaksa pyörittää. Oliko se Tekra 3? Vai mikä vittu tässä oli? Uujassa. En muista. Mut tiedätte nykyään jotkut, mitkä tällä hetkellä joku Samsung S4, niin se on paljon tehokkaampi kuin tää uija. Paljon tehokkaampaa rautaa. Ei kai siinä, jos 99 € hinnalla uutena, niin ei kai siinä mitään ihmeellistä rautaa viittinyt laittaa siihen. Mitä ihme rautaa? Vaikka tietysti Kiinasta tehtaat tulee, niin ei toi vittu maksa paljon paskaakaan toi ite boardi. Toi piirilevy ja kaikki komponentit siihen maksaa varmaan joku 10 ehkä. Mutta ei kai sillä voi mitään. Tällaista elämää on, että rahastetaan vittu kaikille turhaa paskaa. Jotkut tekee vittu 10 € päiväpalkalla 12-tuntisia päiviä ja sit jotkut vittu ostaa vaan vittu uujaa ja pelaa sillä, tekee let's playtä, kun ei oo muutakaan tekemistä ja tälleen. Eikä sille mitään voi. Onneksi on syntynyt Suomeen vittu. Tosi reilua näille. Se kuoli toi yksi. Katsotaan kun isku 1, 2, 3 riittää näköjään. Ei paha. Vois vedetään vielä kerran alas ja kerran ylös ja sitten lopetetaan tää jakso siihen ja ehkä ensi jaksossa vähän lisää. Ensi jaksossa voisi ehkä vähän vielä rindaa. Ois vähän sellainen fiilis, että vois rindaa vielä. Miksi mä en saa lampua jumiin? Eihän lampua jumiin, mitä helvettiä. Ensi jaksossa vois vielä vähän rindaa. Ohoho. Pam padam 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 para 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 hara para para hapara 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 hum. Uja. Niin mä en tiedä, pitäisikö mä tehdä omalle kanavalle yksi sellainen video, mikä tässä on yksi huono puoli tässä uija-ohjaimessa. Mä ehkä teen sellaisen videon joskus. Pitäisikö mun kertoa teille, mikä tässä on ongelma? Mäpä kerron, että tää tiedätte, että tää on niinku tällä on hyviä emulaattoreita tälle uijalle. Tää on ihan emulaattorikoneella hyvä, mutta just joku Pleikkari 1 emulointi, niin täällä uija-ohjaimella on aika... Joo. Ei oikein onnistu, arvatkaa miksi. Tai kyllä se onnistuu pelaaminen, mutta sit kun haluaa painaa pausea tai starttia tai selektiä, niin joo, eihän voi nyt painaakaan, kun ei saa siinä nappeja ole olemassakaan, niin se on vähän huono homma. Sen takia sitä varten pitäisi varmaan kytkeä joku Xbox 360 ohjaajan tuolta. Pleikkari 3 ohjaajan toimisi vissiin suoraan, koska sehän toimii Bluetoothilla, niin sen saisi vissiin suoraan toimii. Mä en omista sellaista, niin eipä siinä, ei kai siinä. Vissiin toimii suoraan vaan tolleen noin emulaattorin kanssa, niin se olisi ihan jees. Mä ajattelin ehkä tehdä joku Let's Play niinku uija emulaattorin kautta, että näytän teille miten se emulaattori niinku pyörittää pelejä silleen. Mut se yksi peli, missä mä sen tehdä, niin mulla on kyllä tällaisella USB-ohjaam, mikä on niinku Pleikkari 1 ohjaa, mutta se on niinku sellainen tatiton versio, niin sillä ei voi sitä peliä pelata, kun se tarvii analogitatteja, kun se on vähän uudempia Pleikkari 1 pelejä. Vähän uudempia pelejä, niin se oli vähän haista vittu saatana paska vittu. Kyrpäjyrä juttu, mut ei kai sille mitään voinut. Pitää sit kattoo jossain vaiheessa. Sitten kun on tän pelannut, että mitä duunaa. Mistä duunaa Let's Play ja mitä duunaa ja mitä tekee ja silleen blö. Final Fantasy 3:nkin tälle ois. Se oli aika expensive, en oo vielä ees ostanut, kun maksoi $15, niin se oli vähän silleen no.
No hinta. Maksaa Google Playssäkin ihan saman verran. Ja mä en tajua, että minkä takia. Minkä vitun takia vitun Square Enixi rahastaja saatana. Vittu ja vittu. Oh. Kuolkaa saatana. Vittu ja vittu. Saatana paska. Näköjään level 16 tällä hetkellä. Mitähän näistä vois seuraavaksi tehdä? Tyresee 5% bonus tyr experiment. Toi olisi aika jees toi experiment pointti. Balanssi on aika jees kans. Eagle Eye aika turhaa, toi on täynnä. Tactics. Grants you temporary bonus to amount of damage you can absorb with a barrier or block. Jaa, jotain ihme juttu. Ei välttämättä niin hyödyllinen. You dispute means nää on aika turhia periaatteessa, koska mä en hirveästi taikoja tykkää tehdä. Ja stealthi, no. En mä nyt tiedä. Aika turha. Aika turha periaatteessa. Vois vetää kyllä ton Fast Learnerin seuraavaksi täyteen. Mut joo. Ja tässä on ollut tää jakso. Meitsi on jakso ja se on moro moro. Ensi jaksossa sitten nähdään taas uudestaan ja varmaan rindetaan vielä ensi jaksossa. Et joo, ei kai tässä muuta